Haromi kirjoittaa 6. päivä. Niin kuin ei eläin aisti raajojaan, jos ne ovat syntymästään saakka sidotut, ei ihminenkään opi näkemään, jos hän elää säkki päässä. Kun ensimmäistä kertaa saavutin talsimattomien tienoiden rajan, jo silloin ensimmäisellä kerralla vakuutuin, ettei ulkomaailma ole sellainen ruma ja kartettava paikka, kuten meille oli uskoteltu. Luuletko, että täällä olisi elukoita? Elukoita? Enpä tiedä. Joutomaita tämä on. Ei elämää täälläkään. Möhkären näitä säitä. Voisin kuvitella, että kantapuro on jäässä. Taitaa kontioputki taas vuotta. Voihan se niinkin olla. Onko meillä vaihtoehto? Ei. Pussit. Ziram! Tähän loppu. Et sano tuota minulle. Emme voi jatkaa. Emme edes tiedä, missä olemme. Korjaus. Emme ole varmoja, missä olemme.
Se ja samaa. Jalkoja muuttaa. Pakko levätä. Saatat olla oikeassa. Sillä eriydytään tähän. Erikoinen kuuteleminen. Vaikuttaisi siltä, että tultiin Kantapurron eteläpuolelta, mikä selitti sen, että se on sulana. Mikä taas johtaa siihen, että ollaan kuitenkin tällä alueella. Talsimattomien tiedon raja olisi tässä ihan tykö. Tiettävästi ainoastaan Haromi on ollut näin kaukana ennen meitä. Sekin rontti viipottaa. Tai nyt tullaan jo pitkälle raja yli. Mutta jos saisimme mitattua säteilyn tänne Kontionpesään ainakin. Tuo voisi ehkä onnistuakin. Sanoithan aikaisemmin itsekin, että kuu näyttää vähän kummalliselta, mikä taas tarkoittaa sitä, että... Päivällä on solarisoiva aurinko. Aivan. Mitäs paikalla onkaan? Melko kylläinen taival joka tapauksessa tulossa. Ei tuota murkinaakaan liikaa taida olla. Mistä puheen ollen lumi kiehuu jo? Katsotaanpas mitä meillä olisi tarjota. Ainakin jonkun sortin hedelmää täällä. Se on lihajäämistöt. Päivän peruna. Aha! Puri! No ainakin elävää ravintoa. Toden totta. Saiskohan sen lisääntymään? Pöytä Ziram. Toi, nukutko jo? En vielä, kuinka niin? Mulle tuli vaan sellainen outo tunne. Toi. Ehkä meidän ei koskaan kuuluisi selvitäkään sinne bunkkeriin. Älä nyt höpsi. Ootko maiset sukkeneet sukkasi? Entä jos asiat ei olekaan paremmin siellä? Tää olisi aivan sama kiertää joutomaita loppuun asti. Päättäjä odottaa teitä. Tervetuloa, Doi ja Ziram. Istukaa. Ymmärrättehän, että Haromi-tapauksen jälkeen rauhan ja järjestyksen palauttaminen on vaikeaa. Monet olisivat valmiit karkottamaan teidät. Toiset antaisivat teidän jäädä ainakin tietyin ehdoin. Ehkä on parasta, jos lähdette Sardosista itse, omasta vapaasta tahdostanne. Sama kai tuo. Ei minua ainakaan huvita jäädä paikkaa jossain, kun olevani tervetullut. Saadakaan ne sentään varustautua. Olla vaikka viimeinen reissu. Toki,
Emmehän toivo teidän kuolemaanne. Kenties tapaamme vielä joskus. No tokkopa sentään. Mie lähden kahtomaan kamppeja. Tulen mukaan. Siram! Odota. Sille on enemmän käyttöä joutomailla kuin täällä. Ziram! Mikä on? Aurinko! Pyhä menninkäinen. Se solarisoi. Pistetään mittari pystyyn. Peilain valmis. Hoi! Hyvä. Tää on mittausarvoja. DEG-mittaus. DG. Keltainen arvo. Keltainen arvo. 3. Sininen arvo. 1. Ja punainen arvo. 3. Aloitan DEG-mittauksen. Korkeita lukemia. Kasvaa. Kaakossa on paha DG. Vahvistan. Eiköhän se ole selvä, että lähdetään lounaaseen. Tuolla se nyt on. Talsimattomien tienojen raja. Oi helperi. Sitä ei taisi save. Enää ei käännetä. Ei.
Konnichiwa. Ollut paikka. Tänne. Odota. Harumin mittari. Tähti 2000. Kylläköhän se toimii. Rutisee. Minusta tää ihan arvoja antaa. Aha, Ehkä epäpuhtauksia. otetaan mukaan. Mahtuuko sinulle? Kyllä mahtuu. Doi, täällä taitaa olla jotain. Tai joku. Vietävä. Te olisi peräti eräs. Luuletko? Ojennatko tuon? Näyttää päiväkirjalta. Se on Haromi. Mahtava makaaki. Se jotain, mistä ei saa selvää. Haromi kirjoittaa 20. päivä. Mikä ei tapa, vie järjen. Olen nähnyt Paiholan sarvet. Melkein, melkein. Loppuu siihen. Meillä siis ois toivoa vielä. Nää on ilmeisesti tipahtunut alas. Joo. Lyönyt päin. Jäänyt siihen. Jätetäänkö myö ruumis tähän? Jätetään. Haromi kirjoitti myös. Minä toivon ja uskon, että Doi ja Ziram ymmärtävät ratkaisuni. Sillä minkä olen tehnyt koko yhteisön tähden. Säästin Ziramin korvat näiltä merkinnöiltä. Ja sinä hetkenä löysin itseni noista Haromin sanoista ja sanomatta jättämisistä. Doi! Onko tämä taas niitä jänkän lumihallusinaatioita? Vai näetkö siihen kinnua? Ei Ziram, minä luulen, että nuo on oikeasti. Nyt ollaan lähellä. Totta.
Huomasitko jotain? Ei, en niin. Kautta pihauksen noin. Täällä on jotain. Se on sisäänkäynti. Pilaile. Se on se tuikku. Ok. Täällä on muuten aika lämmin. On. Täällä on pakko olla jossain pääkytkin sähköä. Saa valot päällä. Mennään etsimään. Hyvä. Aika hyvin säilyneet. Kuiva ilma. Mä jatkuu kaas, mutta Mikä tuo? tuo voisi olla mitä etsitään. Avaat. Lähtikö? Ei, nyt lähti. Hop. Myrskyjä monta. Oi, se toimii. Hei. Ei voida jättää niitä tavaroita tänne pihalle. Jos minä käyn noutamassa, niin tulla sisään sulamaan. Puolta kerrankin. Tehdään vaan. Mies on täällä. Kaksi pientä nuotia marssiläin. Muistatko tämän rallatuksen? Muistan! Bunkeria eteen päin. Koska matka oli hauska niin. Pyysivät he mukaan yhteen toiveen. Sinun pitää harjoitella tuota lopun tenoria, Ziram! Ziram! Mitä sä teet? Ziram, kuuletko? Norsutkin riisuvat autiomaassa. Mitä ihmettä? Ziram! Ziram?
Mä käyttää kovaa jo. Ja alaspäin. Arvon siskot, Säännötär on läsnä. Olkaa tervehdittyjä, oi arvon siskot. Aloittakaamme neuvonpito. Kuten tiedätte, yläkerran peto on lapsenut joukostamme jäseniä yhden kerrallaan. Ja mikä pahinta, nyt ovat laumastamme kaikki koiraat menehtyneet. Entäs minä? Yhtä haavoittunutta raukkaa lukuun ottamatta. Arvoisa Säännötär, tämä tieto ei pidä enää paikkaansa. Hoidossani ollut koirasyksilö menehtyi vammoihinsa juuri ennen tätä neuvonpitoa. Entäs minä? Sinä. Olemme toki iloisia, että joku on säästynyt. Mutta katsoisit itseäsi. Olet rampa. Oletko koiras enää ollenkaan? Sinusta ei ole hyötyä laumallemme. Voimme elää näin jonkin aikaa. Mutta ennen pitkää yhteisömme kuolee sukupuuttoon. Ennen kuin kysyttekään, voin kertoa teille. Ensinnäkään ei ole takeita siitä, onko mullistusta edeltäviin karttoihin merkitty bunkkeri vielä olemassa. Saati, onko siellä ollenkaan koiraita. Emme myöskään voi tietää, muuttuuko tämä ydintalvi koskaan kevääksi. Olemme siis joka tapauksessa arvan varassa. Äänestäkäämme siis. Äänestetään. Hyvä. Varakko laskekoon äänet. Ketkä teistä ovat pedon surmaamisen kannalla? Neljä yhtä vastaan välittömän toiminnan puolesta. Piupau, onko sulla jotain sanottavaa? Myös me ei tarvita mitään koireita. Meidän on paljon parempi näin. No, et sie yksin jää, vaikka meillä olisi koiraitakin. Kyllä minä ainakin siitä huolimatta piesi just huolta. No anteeksi, aloin hieman pelkäämään. Hyvä. Nyt kun olemme tulleet päätökseen, on aika muodostaa toimintakunta. Kuulin ääniä, onkaloissa on joku. Tuskin siellä mitään on. Minäkin kyllä kuulin jotakin. Peto! Ei tuo kyllä pedolta kuulosta. Voi olla, ettei siellä ole mitään petoa. Tai voi olla, että on. Meidän täytyy ottaa selvää. Aseistautukaa! Vartaisiin ja kihveleihin! Varakko, avaa sinä ovi. Minä riuhtaisin pedon sisään. Olkaa valmiina. Jos se ahdistelee, keihästäkää! Eihän tuo mikään peto ole. Sehän on koiras. Todellakin, näyttää ehdolta. Vaikuttaa vieläpä varsin hyväkuntoiselta ja terveeltä. Ymmärrätkö sinä puhetta?
Ymmärrän. Ehdoton arvon siskot, että harkitsemme päätöstämme toistamiseen. Kannatetaan. Kannatetaan. We're drinking some Polish water. We're doing it in Latvia. It's carried in plastic bottle I brought from home. She brought from Sweden. We're on a trail again, riding train again. Here is a rain to fade in a blizzard shade. Everyone should have a spare bed. Doi. Ehkä meidän ei kuuluisi koskaan selvitä sinne bunkkeriin. Olisiko siellä mikään parempi? Ehkä meidän kuuluisi vaan vaeltaa pitkin joutumaa. Niin no. Ymmärrättehän, että Haromi-tapauksen jälkeen rauhan ja järjestyksen palauttaminen on vaikeaa. Olisi parasta, jos te lähtisitte Zardosista itse, vapaaehtoisesti. Ei minua ainakaan huvita jäädä paikkaa jossain, kun olevani tervetullut. Saadaan kai me sentään varustautua. Voi olla vaikka viimeinen reissu. Toki, emmehän toivo kuolemaanne. Nykyinen eläin aisti raajojaan. Ei ihminenkään opi näkemään. Hei, missä se koiras on? Nyt on kyllä mun vuoro.